Tervetuloa katselemaan laskukerroksen opasvideota. Tässä videossa on tarkoitus käydä läpi se, että miten tehdään uusi kerho palveluun ja miten sinne luodaan ensimmäiset perusasetukset. Ihan ensimmäinen vaihe tässä touhussa on se, että tehdään uusi tunnus. Ja uutta tunnusta luotaessa sinne kirjataan etunimi, sukunimi, sähköpostiosoite ja perusyhteystiedot, jotka on valinnaisia, mutta viimeisenä näkyy salasanakenttä, joka ei ole valinnainen. Ja nyt sähköpostiosoite on se, jolla myös kirjaudutaan sitten palveluun. Eli tästä syystä osoite laitetaan 2 kertaan, jotta siinä ei tule sitten mitään virheitä. Ja aivan alimmaisena huomaa myös, että luomalla tunnuksen hyväksyt palvelun käyttöehdot. Ja klikattuasi lähetä-nappia saat varmistuksen siitä, että tunnuksen luonti onnistui. Ja etusivulta voit nyt kirjautua sisään juuri luomallasi tunnuksella. Eli sähköpostiosoite, salasana ja kirjaudu sisään. Tässä vaiheessa tulee toiminnon valinta, joka tarkoittaa käytännössä sitä, että voit liittyä jo palvelussa mukana olevan kerhon tai sitten perustaa kokonaan uuden kerhon. Ja nyt valitsemme uuden kerhon perustamisen. Kerhoa luotaessa sinne syötetään muutama perustieto, kuten kerhon nimi, yhteystiedot, pankkitilin IBAN ja BIC-tunnukset sekä kerhon Y-tunnus. Ja kannattaa huomata, että pankkitilin IBAN-numero on nyt sitten se, joka tulee palvelun kautta lähetettäviin laskuihin. Eli tämä on nyt sitten se tili, jolle halutaan jäsenten maksavan maksunsa. Kun kaikki on kohdallaan, voidaan klikata alla oleva vihreä nappia, eli luo uusi kerho, jonka jälkeen päästään näkymään lentopäiväkirjasta, joka on se tila, josta kirjataan lento ja sitten kerhon nimi. Mutta ennen kuin lentoa voidaan kirjata, tulee palveluun asettaa kerhon lentokalusto sekä niiden hinnoittelut. Se tapahtuu tuolta kerhon hallintavalikosta, joka siis näkyy ainoastaan kerhon pääkäyttäjille. Eli ainoastaan lentopäiväkirja, laskut, käyttäjätiedot sekä kerhot, osastot näkyvät kaikille käyttäjille ja tuo kerhon hallinta näkyy ainoastaan kerhon pääkäyttäjille. Eli täältä kerhon hallinnasta näkyy sitten muutama perustyökalu, eli laskutus, jossa näkyy koko kerhon laskutustilanne, sekä laskujen hyväksyntä, josta kuten nimi kertoo, hyväksytään laskuja, ja sitten on kalustohinnoittelu, lentotyypit, jossa varsinaisesti luodaan kerhon asetukset, jonka mukaan sitten kerhon jäsenet voivat kirjata lentoja ja näiden asetusten mukaan sitten luodaan heille laskut. Eli täällä on vaihtoehtoina kerhon lentohinnoittelun alennuksiin oikeuttavat tuotteet, eli erilaiset kausikortit, sekä tärkeimpänä kerhon lentokalusto, hinauskalusto ja lentotyypit. Nyt tässä esimerkissä meillä on tarkoitus luoda kerholle kalusto, johon kuuluu 1 purjelentokone, vintturi purjelentokoneen hinaukseen sekä 1 ultrakevyt lentokone. Ja kaluston luonti aloitetaan painamalla lisää uusi kone napista. Jälkeen avautuu ikkuna, johon syötetään koneen perustiedot eli rekisteritunnus, koneen malli ja tyyppi sekä mahdollinen vapaakuvaus ja tärkeimpänä lentotunnin hinta. Palvelu käyttää lentotunnin hintaa sekä ilmoitettua lentoaikaa laskujen luonnissa. No niin, kun kaikki valmista painetaan tallenna ja nyt se näkyykin tässä hallintapaneelissa ensimmäinen kone. Seuraavaksi voimme luoda purekoneetta varten hinaustyypin, joka tässä esimerkissä on vintturi. Viimeinen voimassaolopäivä kenttää voidaan valita päivä, jonka asti tämä kyseinen hinaustyyppi on voimassa, esimerkiksi tämän vuoden loppuun. Nyt kun meillä on hinauksen tyyppinä tai hinauskalustona vintturi, niin hinnoittelu vintturille on kiinteä, eli sama hinta jokaiselle vedolle. Valitaan siis kiinteä hinnoittelutyyppi ja laitetaan yhden hinauksen hinnaksi 15 € ja painettaessa tallenna nappia hinauskalustoon ilmaantuu nyt juuri luomamme vintturi. Seuraavaksi luomme
vielä yhden uuden koneen, eli jo mainitun esimerkkikerhon ultrakevyt-koneen. Annetaan sille taas oma rekisteritunnus, mallityypiksi esimerkiksi Eurostar, ja lentotunnin hinnaksi merkitään esimerkiksi 120 €. Ja näin kerhon lentokalusto on nyt lisätty palveluun. Nyt kun katsotaan lentopäiväkirjasivua, niin siellä on valittavina juuri lisäämämme koneiden tunnukset sekä lähtötapavalikkoon on ilmoittunut vintturi, joka siis tarkoittaa sitä vintturia, jonka juuri loimme kerran hallinnassa. Nyt jos kirjaamme esimerkkilennon vaikkapa tälle päivälle, laitetaan ensimmäiseksi OH0002, jolloin kyseessä on siis kerran ultrakevytkone, lähtötapana on oma voima, ja starttiaika esimerkiksi on 11.10, laskuaika 11.35 ja painetaan tallenna, niin lento tallentuu järjestelmään. Ja näkyy nyt lentopäiväkirjan kirjatut lennot kohdassa. On huomioitava, että tätä lentoa tässä vaiheessa ei vielä laskuteta, vaan lennot laskutetaan kerran viikossa sunnuntai- ja maanantai välisenä yönä, jolloin automaattilaskuttaja kerää kaikki siihen asti kirjatut laskuttamattomat lennot yhteen pakettiin ja lähettää ne kertalaskuna. Ja kirjataanpa vielä toinenkin esimerkkilento. Eli pidetään päivä samana, valitaan koneen tunnukseksi 001, eli purjekone, lähtötavaksi vintturi, starttiaika, laskuaika ja nytten myös on valittavana irrotuskorkeus, joka tässä tapauksessa on vaikka 820 metriä, ja painetaan tallenna. Ja näin lento on kirjattu palveluun. Lentojen kirjaus toimii aivan samalla tavalla muille kerhon jäsenille. Mutta voidakseen kirjata lentoja, heidän täytyy ensin tietysti luoda tunnus samalla tavalla kuin videon alussa nähtiin. Ja kirjautumisen jälkeen heille tulee vaihtoehdot luoda uusi kerho tai liittää olemassa olevan kerhon, niin luonnollisesti he liittyvät nyt olemassa olevan kerhon, jonka juuri loimme videon aikana. Vastaan mielelläni kerhon luomiseen sekä muihin laskukerros.fi-palveluun liittyviin kysymyksiin sähköpostitse osoitteessa info@laskukerros.fi. Kiitoksia mielenkiinnostanne ja hei!